Aiheena on akkujen ja batterien viidakko. Niitä on 1000 eri lajia kännykän battereista, videolaitteisiin ja niin edelleen. Muutamat akut sopivat useampaankin laitteeseen, mutta sitä ei niin kuin sitten ilmoiteta aina tarkalleen, mihin se sopii. Ja tämä auttaisi asiaa, jos olisi näiden batterien ja akkujen ulkomitat. Ja tämä napaisuus tiedossa, niin sen voisi itsekin selvittää, että sopiiko se vai eikö sopi. Se on yleensä nämä kännykän akut ja videokameroiden akut, niin se on se 3,7 volttia. Ja se on sitten se milliampeerit on siellä sitten muutamasta sadasta sinne 2000 ja vähän enemmänkin voi olla. Ja jos mä olisin diktaattori, mä tekisin sen, että niissä olisi kaikissa samanlainen napaisuus ja se toinen pää, mutta se voisi olla sitten pituudeltaan, jos on eri kapasiteetti, niin se pituus voisi vaihtua, mutta se itse muuten se olisi, sopisi laitteeseen kuin laitteeseen. Ja sitten sinne tyhjään tilaan laitettaisiin semmoinen eräänlainen täyte kotelo, eli jo täyspitkä akku, niin se ei siellä sitten heilu. Minä tekisin tällaisen lain. No mitäs sitten tietokoneen akkuihin? Se volttimäärä, onko se siinä jotain 9-18 volttiin? Ne vaihtelee, mä en tarkkaan tiedä. Mutta niissä on sitten vielä pahempi viidakko, kun siellä on niitä pieniä tappeja, vaikka puolen tusinaa ja koloja. Ja sellaisia, ettei missään nimessä minkään muun tietokoneen akku ei siihen sovi. Ja se, että nämä akut maksavat valitettavasti Suomessa 2 kertaa enemmän kuin ulkomailla. Tuolta saa netistä tilattua huomattavasti edullisemmalla hinnalla niitä samoja akkuja. Onko suomalainen myyjä sitten ahne? Ja noihin harvinaisempiin laitteisiin löytyy sitten netistäkin aika montaa lajia kyllä, että se on toi amazon.com ja nämä sen tapaiset, niin siellä voi tehdä löytöjä ja hinnat ovat kohdallaan. Toimitus saattaa olla kyllä Amazonissa vähän pidempi kuin muuten, että se voi olla viikosta 2-3 ja ettei se ole kovin nopea. Mutta siellä löytyy sitten monenlaista vempainta, kyllä, kun on oikea hakusana vaan sinne kirjoittaa, niin sieltä löytyy melkein mikä laite tahansa. Mutta kyllä tässä akkujen viidakossa olisi kirveelle töitä. Mä ihmettelen, miksei viidakka ole vaatineet semmoista akkustandardia, että se olisi samanlainen vähän joka laitteessa. Että ei menisi niin paljon hukkaa näitä, sanotaan kaatupaikalla näitä kaikennäköisiä sen tähden, kun ne akut eivät sovi toisiin laitteisiin. Ja sitten niitä voi käyttää kaikkia loppuun.